Tämä on lyhyt video web-sivun muokkaamisesta ja käyttämisestä. Kuten näet, tämä ei ole sinun verkkosivustosi, mutta kaikki ohjeet ovat samat jokaisella verkkosivustolla. Tämä on WordPress-hallintapaneeli. Täältä pääset käsiksi kaikkiin sivuston osiin. Mene yleisiin asetuksiin. Täältä voit muuttaa yleisiä asetuksia, kuten sivuston otsikko, ylläpitäjän sähköposti ja kielet. Mene käyttäjäasetuksiin. Täällä voit nähdä, mitkä käyttäjät voivat kirjautua sisään, ja sinä voit lisätä uusia käyttäjiä täällä. Siirry sivuihin. Voit tarkastella ja muokata verkkosivuston nykyisiä sivuja. Muokataan sivua ja muutetaan tekstiä ja kuvia. Jos haluat muuttaa tekstejä, sä siirryt sivulle, jota haluat muokata, ja napsutat Edit with Elementor. Tämä tuo esiin Elementor-hallintapaneelin. Oikealla on verkkosivuston näkymä. Vasemmalla on muokkauspaneeli. Napsuta tekstiä, jota haluat muokata, ja muuta tekstiä vasemmassa muokkauspaneelissa. Jos haluat liittää tekstiä, napsuta vasemmassa paneelissa ensin teksti, ja sitten voit liittää tekstin. Huomioi, tämä on erittäin tärkeää. Et voi liittää tekstiä millään muulla tavalla. Jos haluat tallentaa tekstisi, sun pitää päivitä sivua. Vaihtaaksesi kuvaa, napsuta sitä, vaihda kuva vasemmassa muokkauspaneelissa ja päivitä sen jälkeen. Vaihtaaksesi tausta, käytä tyylipainiketta muokkauspaneelissa. Miten Navigator toimii? Napsauta vasemmassa alakulmassa Navigator. Täältä näet sivuston asettelun ja kaikki elementit, kuvat ja tekstit ja muut komponentit. Kuinka käyttää SEO paremman Google-rankingin saamiseksi? Siirryt sivulle ensin ja napsautat oikeassa yläkulmassa olevaa pistettä. Tämä näyttää valikon eri vaihtoehdoilla. Täytä Edit Snippet ja luo hyviä avainsanoja sivulle. Katso alla olevia ehdotuksia saadaksesi vinkkiä hyvistä avainsanoista. Kiitos. Jos vielä tarvitset apua, ota rohkeasti yhteyttä minuun sähköpostin kautta.